Citroën T45 oli sota-aikana ja pitkään sen jälkeenkin Suomen toiseksi tärkein kuorma-auto. Niiden pienimuotoinen maahantuonto oli alkanut jo 1930-luvun alussa, mutta pääosa saapui Suomeen jatkosodan aikana Saksan kautta hieman erikoisemmalla järjestelyllä. T45 esiintyy pitkän valmistusaikansa ja monipuolisen käyttöhistoriansa vuoksi lukuisissa elokuvissa. Ei koskaan pääosassa, vaan ennemminkin erilaisissa sivurooleissa. Koeajo on tietenkin suoritettu Milsafarilla Pornaisissa. Iso kiitos avusta myös Mon Ami Citroën blogille ja Antti Pitkäselle. Suosittelen tutustumaan. Blogista löytyy kaikenlaista kiinnostavaa Suomen autoilun historiasta. Blogin pitäjät ovat myös julkaisseet Citroën Suomessa tietokirjan. Citroën julkisti uuden raskaan kuorma-auton 1934. Se oli selkeä parannus edeltäjiinsä verrattuna. Moottori oli vartavasten suunniteltu kuorma-autokäyttöön, tukeva jousitus, isot renkaat ja taka-akselin paripyörät tekivät siitä väkevän työjuhdan. Citroën Type 45 oli riittävän ketterä kaupunkiliikenteeseen, mutta pärjäsi myös epätasaisilla kärrypoluilla ja pelloilla. Kuorma-auto käytön lisäksi se on ollut varsin suosittu linja-auton alusta. Nykymittapuulla 73 hevosvoiman moottori ja 3,5 tonnin kuorma kuulostaa hieman köykäiseltä, mutta silloin pidettiin järeänä työkoneena. Tänään tavallinen kuorma-auto kuskaisi painon puolesta vaikka useampaa T45. Itselle silmiinpistävin erikoisuus on vaakasuunnassa kaksiosainen tuulilasi. Etuikkunaa voi vähän raottaa, jolloin kiertoilma ehkä poistaa huurteen tuulilasista. Varmaan hyvä ominaisuus Etelä-Euroopassa, mutta sisältää tiettyjä haasteita Suomen pakkasissa. Jossakin Suomen versiossa oli alkeellinen lämmittimen kaltainen puhallin, mutta talvikäyttö ei ole ollut tämän auton ykkösprioriteetti. Kuorma-autoa valmistettiin yhtäjaksoisesti yli 20 vuotta ja ne palvelivat pitkään ympäri maailmaa. Saksa miehitti Ranskan kesällä 1940 ja Ranskan teollisuuslaitokset alistettiin palvelemaan kolmannen valtakunnan sotaponnisteluja. Päällepäin järjestely oli Saksalle edullinen. Se asetti Ranskalle mittavia veroja ja maksuja ja määräsi miljoonia ranskalaisia Saksaan pakkotyöhön. Saksa myös saneli keskinäisten valuuttojen vaihtokurssin, markkinahinnat ja kauppaehdot. Idea oli, että Ranska itse kustantaa miehityksensä. Miehitetyn tehtaan osa oli täyttää heille asetetut tuotantokiintiöt. Citroën sai määräyksen pitää tuotanto pyörimässä ja valmistamat 1941-1945 aikana saksalaisille yli 18 000 kuorma-autoa. Käytännössä miehitystalouden hyöty Saksalle oli monitahoisempi. Kun Ranska oli eristetty siirtomaistaan ja kansainvälistä kaupasta,
niin Saksa joutuu viemään sinne tuotteita, ainakin raaka-aineita, hiiltä ja polttoainetta, ihan vain pitääkseen tuotannon pyörimässä. Ranskalaiset eivät olleet liian innostuneita tästä uudesta kauppasuhteesta ja osaavat halutessaan olla todella uppiniskaisia alamaisia. Vastarinta sai erilaisia muotoja. Aseelliset hyökkäykset ovat saaneet historiankirjoituksessa eniten huomiota, mutta laajamittaisella ruohonjuuritason tiedonkeruulla, tuotannon sabotoinnilla ja yleisellä moniraajajarrutuksella oli merkittävämpi vaikutus kokonaisuuteen. Citroenista kerrotaan legendaa, että tehtaan johtaja Pierre-Jules Boulons organisoi kampanjan, jossa saksalaisille valmistettujen kuorma-autojen öljytikku vaihdettiin pidempään malliin. Muutoksen seurauksena moottoria käytettiin liian alhaisella öljymäärällä, mikä lyhensi ajoneuvojen käyttöikää. Tarinan todenperäisyyttä on mahdoton varmistaa. Sabotaasista ei tietenkään pidetty mitään pöytäkirjoja. Asioita sovittiin ja toteutettiin pienten sisäpiirien kesken, usein tietämättä toisten rinkien puuhastelusta. Järjestelmällinen öljytikkujen muuttaminen ei olisi ollut edes kovin tehokas keino. Jos sama ongelma esiintyy tuhansissa kuorma-autoissa, niin sakemanit olisivat kyllä ongelman paikallistaneet ja yksinkertaisesti ohjastaneet lisäämään enemmän moottoriöljyä. Ymmärtääkseni varsinainen tuotannon sabotaasi oli paljon matalamman tason toimintaa. Kaikki pyrittiin tekemään verkkaisemmin ja vähemmän huolellisesti, kun rauhan ajat standardit edellyttivät. Citroën henkilöautojen maahantuonti Suomeen alkoi jo 1920-luvun alussa. Autoja markkinoitiin helppokäytöiseksi, mainoskuvissa korostettiin, että sopivat myös naisautoilijoille. 1930-luvulla Suomeen tuotiin 3 Citroën Type 45 runkoa, jotka päätyvät Tampereen suunnalle linja-autoiksi. Pääosa Citykan kuorma-autoista, tai oikeastaan kuormavaunuista, kuten niitä silloin kutsuttiin, tuotiin kuitenkin Suomeen Saksan toimesta. Saksa valtasi Norjan kesällä 1940, niin Vuonomaan satamiin jäi jumiin paljon Suomeen tarkoitettua tavaraa. Näiden joukossa oli iso määrä Ford M40 kuormavaunuja. Osa tavaroista päätyi Suomeen kiertotietä myöhemmin, mutta Saksan armeija otti voittajan oikeudella sotilaskaluston omaan käyttöönsä. Suomen ja Saksan suhteet olivat kuitenkin lämpenemässä ja viimeistään 1941 tapailtiin jo aseveljeyttä. Neuvotteluissa suomalaiset tivasivat Norjaan jääneiden tavaraeriensä perään ja Saksa suostui kompensoimaan ainakin osan takavarikoidusta materiaalista. Saksa lupasi toimittaa kaappaimiensa hävittäjä Fordien tilalle vastaavan määrän korvaavia ajoneuvoja. Kyse ei suinkaan ollut Saksan hyvän tahtoisuudesta, vaan he katsovat omaksi edukseen avittaa Suomen kenttäarmeijan liikkuvuutta. Saksa laivasi Suomeen vuosien 1941-1943 aikana yli 1300 Citroën kuormavaunua. Suurin osa oli näitä Type 45, loput pienempää Type 26 mallia. Kaikki Citycat menivät suoraan armeijalle, lähinnä huollon ja tykistön käyttöön. Yksi Citroenia käyttäneistä yksiköistä oli Etelä-Pohjanmaalla Kurikassa perustettu raskas patteristo 1, joka toimi jatkosodassa päämajan liikkuvana reservipatteristona. Heidän toiminnasta kerrotaan aikaisemmalla 155H17 videolla.
Yli puolet Suomen Citroeneista varustettiin häkäpöntöllä, mikä pudotti tehoja entisestään. Karkeasti esittäen häkäpöntöllä moottorin teho puolittuu, mutta vaiva ja hankaluudet kymmenkertaistuvat. Citroën T45 eli Citruuna tai Meluna todettiin ihan käyttökelpoiseksi työjuhdaksi. Moottori oli aikalaiseksi tehokas, mutta silti voima loppui välillä kesken Itä-Karjalan pehmeillä ja mäkisillä korpiteillä. Neliportainen vaihteisto oli vähän hankala, etenkin tykkiä vetäessä tiheämmästä vaihdevälistä olisi ollut apua. Pneumaattisia jarruja kiitettiin ja moitettiin. Ne oli tehokkaat, mutta menettivät voimansa, jos moottori vaikka sammui pitkässä alamäessä. Suomessa ainakaan ei raportoitu erityisistä öljytikkuongelmista, mutta kaikenlaisia pikkuvikoja oli paljon. Ajoneuvojen yleislaatu oli ilmiselvästi tarkoitettu juuri täyttämään saksalaismiehittäjän tarkastusstandardit. Suomen armeijalla oli kuljetuskalustosta huutava pula, niin ylikuormat olivat yleisiä. Citroenit, kuten muutkin kuormavaunut, olivat ihan loppuun ajettuja sodan päättyessä. Sodan jälkeen vähiten huonokuntoiset Citruunat myytiin siviilikäyttöön. Korpivaara et Halla Oy, Are Oy ja Valtion lentokonetehdas sarjakorjasivat noin 600 sodassa palvellutta Citroën kuormavaunua. Urakka helpottui 1946, kun Suomi sai ostettua Citroenin tehtaalta ison määrän varaosia. 1940-luvun lopulla Suomeen tuotiin noin 200 uutta Citroën T45 runkoa, joista moni päätyi nimenomaan linja-auton alustaksi. Linja-autoliitto jopa tilasi piirustukset pidennetystä akselivälistä, mikä nosti istumapaikkojen määrän 30. Aika oli kuitenkin jo menossa Citroën Type 45 ohitse. Käyttöikää pidennettiin muun muassa Perkinsin dieselmoottorilla ja vielä 1956 niitä oli melkein 100 kappaletta bussiliikenteessä. Viimeistään 60-luvun aikana liikennöitsijät siirtyivät modernimpaan kalustoon. Tuossa vaiheessa Citroenit olivat Suomessa niin loppuun ajettuja, että tietääkseni ainuttakaan ei ole säilynyt kokonaisena jälkipolville. Tämäkin koeajettu Citroën T45 on tuotu Hollannista ja sille on tehty kattava kunnostusremontti. Pitkän valmistusajan ja erikoisen käyttöhistorian vuoksi Citroën T45 esiintyy lukuisissa elokuvissa ja TV-sarjoissa. Citruuna ei ole koskaan päähenkilö, vaan tärkeä taustaesiintyjä, joka luo sopivaa ajankuvaa. Se sopii yhtä hyvin 30- tai 50-luvun Pariisiin, Ranskan maaseudulle tai toisen maailmansodan sotaelokuvaan, jossa esiintyy sakemanneja. Videolla vilahtelee muutama brittiläisen History in the Making -rekvisiittayhtiön kuva. Heidän Citroën on ollut sellaisissa suurtuotannoissa kuin Band of Brothers ja Indiana Jones and Dial of Destiny. Mil Safarit hankki tämän Citroenin oikeastaan Raskaspattero 1 perinneyhdistyksen pyynnöstä ja esiintyy satunnaisesti heidän perinnetykkinäytöksissä kuljetusajoneuvona. Omasta mielestä merkittävin esiintyminen on ollut Sisu-elokuvassa yhtenä natsien ajoneuvoista. Ollakseen 80-vuotias veteraani, niin tämä on ihan yllättävän mukava ajaa. Ohjaustehostinta ja muita moderneja hömpötyksiä ei tietenkään ole,
mutta ratista kääntyy kuitenkin ilman kirosanoja. Polkimet ja muut hallintalaitteet ovat yllättävän pehmeitä. Synkronoimaton vaihteisto ei ollut kamalan vaikea, mutta ylämäessä en onnistunut vaihtamaan kolmoselle. Ohjaamo on todella karu, tykkäsin kyllä ajaa, mutta ei tätä viihtyisäksi voi kehua. Kesäkelillä läpiveto viilentää mukavasti, mutta ei käy kateeksi niitä, jotka ovat tätä sotatalvina rintamalla ajaneet. Koeajolla kierreltiin hiekkatietä ja peltoniittyä. Jousitus on mitoitettu raskaaseen työkäyttöön, joten tyhjänä ajaminen oli melkoista hyppyyttämistä. Sellainen käytännön asia huomattiin, että lava on melko korkealla. Toki normaali korkeus armeijan maastokuorma-autolle, mutta omasta mielestä siviilikäyttöön vähän hankala. Erikseen täytyy sanoa, että jännitin tätä koeajoa enemmän kuin mitään aikaisempaa reissua. Oikeastaan ihan turhaan, olen ajanut paljon hankalampiakin ajoneuvoja. Pienellä totuttelulla uskotaisin lähteä tällä liikenteeseenkin. Mil-safarit kierrättää näytillä tätä sitruunaa erilaisissa tapahtumissa. Suosittelen lämpimästi kurkkaamaan lähempää, jos tilaisuus tarjoutuu. Joo. Voi sanoa, että mikään ei ole jännittänyt niin paljon kuin tämä. Vähän. Eikö sitä vaan klassikko tämmöinen erilainen? Jäykkä jo.